trolle! Löysin liukumeen! Autoni jäi jumiin. Minun myös. Haetaan muitakin. Ai, tämäkin jäi jumiin. Lähdetäänpä menemään. Minä unohdin. Minun piti tehdä tänne lammikko. Kaikki automme ovat jumissa. Mitenkä tästä eteenpäin? Meidän täytyy kutsua paikalle rakennusajoneuvot. Sehän on kaivuri. Kaiva tästä. Työnnä se tänne. Hau! Meidän täytyy siirtää nämäkin autot. Riittää jo. Samppa, laita vesi. Ihan heti. Täydellistä. Nyt voimme laittaa sinne kaloja. Hyvää työtä, kaverit. Saimme työt valmiiksi ajoissa. Jee! Jee! Hau! Vainu! Voinko leikkiä kanssasi? Tietenkin! Hau! Hau! Toin hiekkamuotteja.
Vau! Wow. Onpa mahtavaa! Minä teen veneen! Hehehe! Onpa hieno! Ja minä teen sinisen veturin! Onpa siistiä! Hei kaverit! Saanko mäki? Mulla on lentokone! Hei Rolle! Tietenkin! Hahaha! Siitäpä tuli hieno! Hei kaverit, rakennetaan torneja! Tarvitsemme torneihin lisää hiekkaa! Ei ole tarpeeksi. Tarvitaan lisää. Riittää jo. Kiitos. Otanpa sinisen sankon. Ja minä otan punaisen. Ja minulle vihreä. Minun vuoro! Katsotaanpa miten kävi! Tehdään joki!
lisätään vain vesi. Wow! Vähänkö siisti? No onko vähän? Sitten vaan uimaan.